Joo, hei, morjesta vaan kaikille rakkaille katsojille. Tervetuloa uuteen jaksoon. Tää on part 2 The Sims 4 -pelisarjaa, missä pelataan Massimakella. Joten tervetuloa. Sä varmaan katsoit sen ensimmäisen jakson, jos et ole vielä käynyt tsekkaamassa, niin käy tsekkaamassa. Niin sä et missannut yhtään mitään, joten tässä jaksossa meillä alkaa freelancer-hommat. Me nyt yritetään tutustua tähän tyttöön tässä näin ja katsotaan, että kiinnostuuko Massimake yhtään hänestä. No, kiinnostuuko hän? Voi kuulemma näytä, tuossa alhaalla näkyy hänen kiinnostuksensa. Mä oon nyt tässä pelannut hetken aikaa. Mä kuvasin tähän putkeen nyt, että on jakso 1 ja nyt 2. Ei ole vielä hei, nainen. Pyydä hengailemaan. Hei, sä oot nyt ollut 24H melkein mun luona. Sä et lähde mihinkään. You go anywhere! Ei sitä imitaatio. Koita nyt oikeesti saada tää niinku meidän koukkuumme. Flirttaileva olo. Se on nyt varmaan 3 tuntia tässä näin. Koita olla vähän romanttisia. Flirttaile. Katsotaan kiinnostuks tää. Anna ihmissuhdeneuvoja. Mhm. Massimake on siis henkilökohtaisesti sellainen playboy. Eli se on multimiljonääri, playboy ja erittäin fiksu kaveri. Sillä on tosi iso IQ. Se on varmaan 200. Mä en ole luokitellut. Mä en ole nyt kysynyt mikä se on, mut kumminkin niinku se on ollut luokkansa paras. Ja sen takia hän näyttää hyvin itsevarmalta, koska hän on ollut hyvä koulussa ja hänellä on ystävyyssuhteet todella hyvät, mutta hän mokasi ne pahan kerran ja hän joutui aloittamaan kaiken alusta. Joten pistetään nytten Massimake nukkumaan, sen jälkeen meidän pitäisi alkaa syömään. Ja seuraavana päivänä kun tää herää, niin me aletaan opiskelemaan. Meidän pitää alkaa freelanceraamaan. Mä en yhtään tiedä mitäs kaikkea oikeastaan mä pystyisin tehdä, mutta tässä ne tulee kohta esiin. Katsotaan ne kohta. Ensimmäisessä mennään suihkuun. Käy suihkussa. Ja sit mulla on kauhea nelkä. Pitää kokkaa. Meidän pitää opetella kokkaamaan. Munia ja paahtoleipää. Itse syö ainakin aamuisin tosi tuuhdin annoksen, mutta nyt mulla ei ollut ruokaa, joten mulla on vähän nälkä. Just äsken söin tästä tämmöstä niinku mysliä ja sillä oli maitoa ja sit söin leipää ja mitäs kaikkea muuta mä nyt syö. Mä ajattelin, että tää on niin hyvä. Nyt syviä, kun mä tykkään myslistä niin paljon. Oh, tää paistuu niin. Tätä voi syö niin paljon kuin haluu. Oh my god, jos mä nyt kuolen, niin herra jumala. Wow. Jättääks se muuten mitä? Nyt on semmonen juttu, että oikeesti nyt ohraleipä. Ei herra jumala. Okei, nyt mä oon ihan panikissa. Mä en tiedä mitä mä teen, mut onneksi mä ostin ton palohälyttimen viime jaksossa. Ihan oikeesti. Mä en niinku ikin osta sitä, mä tein ensimmäistä ruokaa. Ja mä sytyn palamaan. Ja jos mä nyt kuolen, niin herra... Ai vitsi, tää äänet on kovalla. Kiva, oikein kiva. Oikein kiva. Ei nyt Massimake, et soita palokuntaa. Siellä on palokunta, no niin hyvä. Oh my god, siis herra jumala, mulla ei oikeesti niinku käynyt tälleen vuosia. Siis viimeksi kun mä pelasin Simsiä, kun mä sytyin palaamaan, siitä on ehkä 2015. Mä en tiedä, mutta siitä on tosi pitkä aika. Herra jumala, siis tää palo poroks. Oh my god, siis täällä iske niin paha karma, siis oikeesti se sun muuttoprosessi ei oikeesti loppunut siihen epäonni nyt. Tyytyväisenä se vaan syö siis sitä pahaa vitsi keittoa, mitä tois olikaan. Se sanoi, että se on ihan sika hyvä ja nyt se syö sitä lisää. On tää kyllä vähän niinku aika pottuuntunut Simi. Käydään nyt suihkussa ja koitetaan korjaa kento! Ei mulla on rahaa tuohon! Ei herra jumala, korjaa! Käydään katsoa paljon maksaa uusi. Uuni, mikäs uuni mulla on tossa? Okei, elikkä se maksaa 400, elikkä siis periaatteessa mä ostan uuden, elikkä maksaa saman verran korjata toi kuin ostaa uusi. Mä en ymmärrä niinku miksi lukee korjaa, miksi ne että osta uusi tai korjaa, koska jos toi sytty palaamaan. Ei! Oh my god, miten mulla on näin huono tuuri ihan oikeesti. Mun pitää korjaa nää kaksi ja mun loppuu ihan oikeesti justiinsa rahaa. Elikkä no, kai meidän pitää nyt tehdä silleen, että me ostetaan nyt molemmat. Voi herra jumala, mulla on 850. No, käydään sen jälkeen sitten syö aamiaista. Mun ja paahtoleipä. Ei, mä en todellakaan kokkaa mitään. Mä aion tästä lähin niinku vaan ostaa. No, kai mulla on pakko. Munia ja paahtoleipää. Kokeillaan vielä kerran. Once a time. One more time. Me kokeillaan tehdä.
ruoka. Ei oo ihan palannut. Vitsi sä käyt kyllä pitkää suihkua. No niin, nyt se kävi sen suihku. Nyt mä en oo enää tota noin palaneen näköinen. Jota tehdä itsellemme ruokaa. Nyt tällä kertaa, jos tää syttyy palaamaan, niin herra jumala mä sano. No niin, nyt se palo pohjaan. No niin. Ei sä nyt vasta ensimmäistä kertaa joudut kokkaamaan. Mä tiedän, että sä oot ollut varakas. Ja sulla on vanhemmat tehnyt kaiken sun eteen ja sä oot pystynyt mennä vaan ulos syömään, koska se on käynyt yleensä aina ennen syömässä ulkona ja nyt massimake ei todellakaan oo tottunut. Okei, ei, olo. Etkä sä nyt aio syö sitä, hei. Okei, mä oon nyt tosi kireellä päällä. Tulipalo. No niin, 20 tuntia tää tulee ole pottuntunut. Ja no, mulla on taas vessahätä. Ihan oikeesti, mun pitää saada oikeesti päivitetty tää mun tyyppiä silleen, että ne tuu koko ajan vessahätä, koko ajan jano, koko ajan jotain, tiettekö te? Mun pitää kerää näitä Sims-pisteitä, mitä nää onkaan. Mä en muista, oliks tässä jotain semmosia. Karismaa, okei, kaikki on ykköstasolla, ystävyyssuhteet, kutsutaan tota muijaa taas tänne, juttelee ja tekstailee. Näitä tekstiviestiä, se pitää kukaan laittaa viestiä. Puhuuks sä just äsken niinku sille muijalle puhelimessa, kun se oli niinku vessassa hommissa? Vetämässä sitä niinku isoa tota noin tavaraa ulos itsestäni. Joo, en kyllä tota noin, joo, ihan sama, unohdetaan tää äijä. Ihan sama, okei, mennään nyt tota noin freelanceraamaan, vai mennäänkö me eka, no, käydään tekemään duuni. Mennään katsomaan, mitä me pystytään tehdä. Koska meidän on pakko saada nyt ihan sikanopeasti rahaa, meidän pitää opiskella, ja sit seuraavaksi niinku saada kaikki hommat tehtyä. Okei, mulla ei mitään haju, mutta otetaan vaikka tuo nyt ensimmäiseksi. Toi on varmaan ehkä ihan helppo. Okei, lähdetään tekemään Freelancer salatiedosto. Jos te oikein paljon tykkäätte näistä mun Sims-sarjoista, niin olisi oikeasti tosi kiva, jos pystyisitte jakamaan näitä Sims-sarjoita ja ystäville ja tälleen näin. Mua jännittää nyt tässä vähän aluksi, että mä alan nyt tekemään jotain uutta. Katsoa, miten mun seuraajat nyt alkaa katsoa mun videoita tälleen näin näistä. En tiedä. Mut kumminkin arvostan se tosi paljon, jos sä tykkäät, niin jätä se tykkäys myös tälle videolle. Ja saat laittaa kommentteja, jos sä haluat nähdä, että meikä tekisi jossain jaksossa jotain spesiaalia. Ehdottakaa kans, että mitä mun kannattaisi tehdä tässä. Ei mitään niin kauhean vaikeet juttuja, esimerkiksi rakenna oma talo, koska mä en ehkä itse halua käyttää niin paljon nyt tässä heti alussa aikaa siihen. Mä ajattelin nyt niin keskittyä siihen työhön. Mä teen nyt töitä, mä koitan saada muijan, mä koitan saada niin upgradeattua mun lihaksia, käydä salilla, lenkille ja saa paljon ystäviä ja olla hyvä töissä ja tälleen. Ja sit alkaa ehkä rakentaa iso talo ja tälle ehkä perheen lisäystä, en tiedä. Mut pitää katsoa, tää on ihan kivan näköinen tää neighborhood. Meidän pitäis lähtee varmaan noihin naapurustoon ja katsoa, missä se Mimmi asuu, koska se oli oikeesti aika miukumauku. Joo, musta tuntuu tää freelancer juttu on ihan paras juttu. Voi ei, jokin meni vikaan salauksessa, tiedosto vioittui, eikä sitä voi enää avata ollenkaan. Onneksi alkuperäistiedosto voi vielä palauttaa, yritän uudelleen. Hei, sä et lopeta freelancer salatiedosto. Elikkä mä mokasin nyt just äsken. Elikkä, joo, tää nyt eka siivoo no jutut. Ei, sä olit just siivomassa, nyt se menee takas tekemään sitä juttua. Elikkä mä oon nyt ihan niinku level ykkösenä, nyt on justiin tulossa level kakkoselle. Niin, mun täytyy nyt salata toi tiedosto, niin mä saan nyt, jes, taso kakkonen on saavutettu, aika nopeasti tuli. Ei, mikä juttu, mikä summer holiday, haluaisin tulla kylään, sopiiko se, totta. Ai käykö? Ai käykö? Käy oikein hyvin. Tuossa on tyttökaveriskin mukaan. Pidetään yhdessä leffailta ja tällainen. Älkää olko noin pervoja, hei. Rauhoittukaa siellä ruudun toisella puolella. Kop. No niin, kone juttu pois. Nyt on maanantai. Okei, kello on vielä 2. Ei mitään hätää. Kello on tällä hetkellä maanantai oikeeskin elämässä ja kello on 19. Mä en tiedä milloin mä tota noin julkaisen tämän videon, mutta kumminkin ajallaan. Aha. Rar. Hei, näittekö te mitä se teki? Se oli se rar. Kun on miukumauku. Tän takia mä sanoin, että tää Mimmi on miukumauku. Ja mun mielestä tää taisi olla viimeksi tässä mun ympäristössä, kun mä olin täällä. Kato nyt tätä massimakea. Tää mun on ihan kiikki. Katsokaa sen silmiin. Oho. Musta tuntuu, että tää tulee olemaan niin kuin massimaken seuraava Mimmi. Koska sillä on ollut niitä mimmejä tosi paljon, mutta musta tuntuu, että massimake haluaa vähän rauhoittua ja ottaa aloille ja tutustuu yhteen Mimmi ja niinku tehdä sekaan kaikenlaisia hienoja juttuja matkustella ja käydä syömässä tälleen, koska massimakella oli tapana yleensä niinku aina mun kanssa mennä pilettää ja pitää hauskaa ja ajella ja tälleen. Sillä oli kyllä tosi hieno R8, mutta se joutui sen myymään, koska se oli tota sen Fajan nimissä. Se oli kyllä sen, mutta no sen Faja oli tosi vihane ja se halusi se takas. Mutta ehkä ne korjaa joku päivä välit.
Mossi Moke on pakko kyllä soittaa sen Fajalle ja sopi sen välit sen vanhempien kanssa. Se teki sen siskollekin vähän pahasti, mutta sitä sisko ei nyt näy missään. Mutta näyttäisi ainakin siltä, että hyvin ollaan lähdetty eteenpäin. Mulla on saatu upea asunto itsellemme. Meillä on vaan 846 kolikkoa. Se kyllä paljon, mutta meillä on uusi ura ja meillä on varmasti tuleva uusi muija. Kuunnelkaa nyt tämän Mimmin äänin, on se... Älkää kysykö multa, miksi se on miukumauku. Tämä on nyt ihan selkeästi tollanen, että se on ihan kiihkeessä innossa. Mutta Massi Moke nyt pitää rakkautta ja voileipiä. Mitä luen rakkautta ja voileipiä? Hei, hei, sä et oo lukutoukka. Suutele käsiä. Ei, me ei tehdä sitä vielä. Skouppi... Kerro uskomaton tarina. Kerro uskomaton tarina. Lisää vaihtoehtoja, toiminto. Muodosta seurue. Kutsu. Takaspäin romanttinen. Flirttaile. Baby, kyllä. Me pitää kyllä flirttää tätä mimmiä. Esittele lihaksia. Nyt alkaa puhua jostain urheilusta. Mitä Massi Moke ei ole nyt vähän aikaa tehnyt? Nyt te puhuu niinku lepakoista. Tää on aika aiheellinen tilanne tällä hetkellä. Poliiseista se puhuu. Joo, poliisijuttuja. Nyt tää puhuu vähän romanttisuudesta. Oho. Räy. Oh my god, mä en kestä. Pistä vähän skoppi romanttista musiikkia tää video, tästä tulee oikein mielenkiintoista. Oh yeah, kyllä se Massi Moke on niinku niin romanttinen sonne. Mut kumminkin tarjoa ruusu. Ei, kyllä me annetaan tälle Mimille ruusu. Mut kumminkin Massi Mokella on ollut vähän tapana tehdä silleen, että sillä on monta mimmiä. Yleensä 2-3-5 mimmiä samaan aikaan, mut musta tuntuu, että taisi löytää oikein näti mimmiä. Tää alkaa olla nyt vähän niinku semmonen juttu, että tosta vähän hyvä kotaka tapahtuu. Pysykää hei paikalla, joten älkää lähtekö mihinkään. Kattokaa miten itse varman näköinen se on. Ah, mun naama ei tiedä. Syvi Willy. Räyr kertoo tarpeeksi. Yeah. Mut hei, meillä nyt naiselämä nyt alkaa mennä nyt ihan niinku... Nyt alkaa jutut niinku menemään ihan eskaloitumaan. Tää Mimmi nyt oikeesti keskeyttää sun jutut tosi pahasti. Sä voit antaa sille rakkaat myöhemminkin. Hei, nää on tuntunut päivän ja musta tuntuu, että tää taas löytää sielun kumppani. Koska nää molemmilla on jotenkin niinku samoin juttu, mut meidän pitää tietää, mitkä on tän naisen intohimot. Onko se semmonen ihan perusmuija, joka ei tykkää tehdä yhtään mitään, vai onko se sellainen intohimo itseä, se rakastaa tehdä kaikkea. Se on hyvä, niinku toi emoji kertoo, se on hyvä siinä myös. Hyvä siis urheilemaan ja liikkumaan ja kaikenlaisia muita juttuja, missä pystyy vähän olla. Esimerkiksi tietokonepeleissä ja kokkaamisessa ja lastenhoidossa, eikö mitä. Mutta kumminkin, mulla on työt kesken, nainen. Häivy. Älä tuu takas. Koska mä tarvitsen, tai en mä tarvitse, siis Moke tarvitsee omaa rauhaa, keskittymiskykyä. Mut musta tuntuu, että tää muija taitaa ehkä tuntea tän. Sen takia tää on tosi ihastunut, mutta mä en oo ihan varma, koska kaikki muijat ei oo semmosia golddiggereja. Tää muija ei ehkä oo golddigger. Oot sä golddigger? En tiedä. I don't know. Mut kumminkin nyt tää Mimmi alkoi lukemaan, tää on kunnon lukutoukka. Mä voin periaatteessa niinku haistaa sen parfyymin. Se käyttää jotain tosi kallista hajuvettä. Mä en tiedä missä on ostunut, varmaan Stokkalta. Tää on se kyllä tosi hyvä. Massi Moke käyttää yleensä LVn hajuvesiä, LVn kenkiä, LVn laseja. Sillä on LVn lasit tällä hetkellä niinku te huomaatte. Ja sit sillä on tosi kalliit korut. Et se on niinku saanut, että sen vanhemmat ei kyllä halunnut sen koruja takaisin ja tälleen. Mutta Massi Moke nyt osti ensimmäisen tietokoneensa. Voi ei, jokin meni vikaan salauksessa, tiedosto vioittui, eikä sitä... Ei, salat tiedosto. Hei, meidän pitää tehdä se nyt uudelleen, Hei, missä Mimmi menee? Noniin, se Mimmi katosi. Noniin, Massi Moke, sun piti oikeesti yksi job, one job. You had only one job. Into piukassa, syynä seurustelu, pieni kannustuspuhe, aktiivinen Simi kanssa, se... Saa eloa kenen tahansa. Okei, no niin, no hyvä. Mulla on nyt oltu tosi pitkään nyt tuossa koneella ja mun on pakko sanoa, että mun alkaa hermostuttaa pikkasen, koska meillä nyt oikeesti alkaa ole pula sille, että aika alkaa käymään vähin. Okei, meillä on nyt niinku, no, pari päivää aikaa, mutta silti kumminkin mä halusin olla valmiina kaikessa. Päivitys. Okei, mä en pysty tarjoilemaan. Ei, tarjoile leipiä. Ei, sä et ala kokkailemaan. Siivoo. Me ei mitään nyt siivoa kaikki jäljet ja tällä näin. Nyt me aletaan kokkailemaan. Kasvisjuttuja tehdään.
Ei pitäis kyllä käydä kokkikoulu, koska mä oikeesti tykkään tosi paljon Sims-peleistä, kun siinä pystyy niinku opiskella, sä pystyt urheilla, sit siinä tulee koko ajan sitä tasoa. Kun mä olin pieni, niin mä mietin kyllä elämää kyllä vähän sellaisena, että kun jos sä alat tekee jotain juttua, esimerkiksi niinku vaikka pyöräilee, että mikäköhän levu mulla on. Jos sulla pelis tässä, niin sulla on vaikka joku 30 levua, että sä oot pyöräily, en mä tiedä, koko elämässä, niin mikäköhän mun niinku pyöräilykokemus voi olla, tai pyöräilytaso tai kunto, koska kuntokin voi laskea ja nousta, et se pitää koko ajan pitää silleen niinku yllä. Hetkonen, miksi tää nyt ei syö? Massimake, mä en nyt oikein ymmärrä. Miksi sä mietit konetta? Hei Hupi, hei, meidän pitää nyt alkaa nyt syömään. Syö. Miksi sä syöt käsi? Missä käsidesi on? Hei, Make. No, ai siihen sä laitoit sen. No niin, no ei sit mitään. No niin, sä nyt alat siivoamaan, sen jälkeen sä käyt vessas. Katsele kanavia ja sitten nuku. Miks tää käy istualta? Onks sun koko ajan niinku papana hätä vai mikä hätänä? Papana hätä, mikä hätänä? Hyvin rimmaa. No niin, mennään nyt nukkumaan. No niin, nyt me alettiin pelaamaan. Siis silleen mitä on hyvä päivä aloittaa on, että sä lähet pelaamaan pelejä. Jos sä ite oisit tubetta, niin mitä sä tekisit ite heti aamusta, jos sä saisit päättää? Mitä mä teen? Niin mä yleensä yritän nytten nykyään parantaa tapoja. Tänään mä en tehny, koska mä heräsin vähän myöhemmin, koska mulla oli nyt vähän ongelma herätä. Mutta kumminkin, kun mitä yleensä teen nykyään, niin menen yleensä lenkille, suihkuun, syön ja alan editoimaan. Ja sitten sen editoimisen jälkeen varmaan ehkä pelaan hetken ja sitten mä alan taas tekemään videoita. Ja se rutiini menee yleensä siihen, että aika pitkälti niin mun päivät on silleen, mä oon paljon koneella. Tai sitten mä ajelen ja pitää hauskaa. Se riippuu kyllä säästä, että nyt alkaa olla tää syksy. Vähän tässä niinku selkeästi tulee aika paljon sataa vettä, joten mä en oikein tykkää oikein syksystä. Mun unelma olisi joku päivä muuttaa ulkomaille. Mä vaan toivoisin, että se olisi niinku mahdollista mahdollisimman pian, koska mä en tykkää oikein Suomen säästä. Suomen kesä on lyhyt ja mä en tykkää Suomesta sen takia, koska on niin lyhyt kesä. Missä sä ite, jos sä saisit päättää mihin sä haluaisit muuttaa, niin mikä se maa olisi? Olisi kiva kuulla, kerro kommenteissa. Ei vissi, tää vaikuttaa. Hei. Massimaken kaksoisolento. Esittänyt ystävällisesti. Oh my god. Massimaken. Tästä tulee Massimaken paras kaveri. Mä tiedän, mä näen. I can see you, bro. My G. Mä näen oikeesti tossa silmistä, että toi äijä näyttää siltä. Tää on oikeesti fashion man. Kattokaa sen pantsei. Noi on hienot. Sen kauluspaita on hieno, sen lasit on swag. Miksi mä tykkäsin tästä äijästä? Koska sillä oli swag lasit. Se varmaan ehkä seuraa mua Instagramissa, koska toi Sale. Joo, kyllä toi varmaan. Joo, kyllä musta tuntuu. Tää on ihan täysin aikuinen, se on mua vähän vanhempi. Tutustu juoruille, itselle politiikoista. Kerron huonoa ja valeuutisia. Kerro miimikkovitsi, ei keskustelu suosikkibändistä. Mies voisi tulla tosi hyviä kavereita. Kysy päivästä. Ja sit sen jälkeen, sen vitsin jälkeen, kun me ollaan tehty se, ehkä mä juttelen sen asiakkaan kanssa. Mä en oo ihan varma, mitä se tekee, pystyykö mä niinku juttelen sen kanssa, että sä kysyis siltä vähän juttuja mut vai mitä tehdä. Vitsi oikeesti, herra jumala, tolla iso läppäri. Onks toi jonkun opettaja? Damn, that's thick. Vitsi oikeesti, tästä tulee magia oikeesti. Tää äijä on äijä. Mä haluan, että toi tulee mun perheeseen. Pystyks mä lisää tota? Laittakaa kommenteissa, koska mä en oo ihan varma. Mä varmaan kysyn Nedeplaysiltä. Et pystyks mä saamaan tänne mun perheeseen, et siitä tulee paras kaveri. Mun pitää oikeesti pitää tota ihan yhteyksissä. Toivottavasti toi on bilehile, koska mä haluisin oikeesti kaikki niinku bilepaketit tähän peliin. Ja mä haluisin oikeesti muokkaa mun tyyppiä sit silleen, että se ois niinku hullu bile tänne. Ainakin mun Simsillä on tällä hetkellä hyvä mieli, mikä on tosi hyvä juttu. Taso 3, okei, no niin, please. Voisit sä nyt niinku hoita sen jutun? Oikeesti mua jännittää ihan sikapallon, herranjumala, saaks mä tehtyä tän? Ei, mikä hätänä, onks sun Hupi nyt pulassa? Mitä? Selaa kirjoja. Töykeä asiakas, syynä juttelu asiakkaan kanssa. Jotkut eivät vain osaa kommunikoida, motivaatio iskee. Laskee kun lehmän häntä. Aika hyvä. Vitsi, mun tässä kyllä jutella ton muijan kanssa tässä. Mulla on oikeesti hirveä ikävä sitä, mutta tässä antaa sille rakkautta. Tallennetaan tässä kohtaa, pakko tallentaa. Okei, tyypit, mun on pakko ostaa kaiutin tänne, koska tää tyyppi selkeästi rakastaa musiikkia. Ja mulla tulee paha mieli oikeesti sen puolesta, koska se ei nyt kun saa kuunnella musiikkia, joten meidän pitää nyt ostaa elektroniikkaa. Vaikka meillä ei ole rahaa, meidän pitää varmaan soittaa Fajalle ja sanoa, Moterlode, saisinko rahaa? Vähän rahatilanne on huono tällä hetkellä, joten pitää varmaan kysyä. Mutta Hupi meidän pitää nostaa ja meidän pitää oikeesti ostaa joku tosi hyvä kaiutin. Katsotaan mikä kaiutin, ostaa valkoinen kaiutin, joo. Pistetään se johonkin hyvään paikkaan. Meillä nyt ei oo tilaa tälle meidän Hupi-kaiuttimelle, mut sillä nyt ei oo mitään vitsin väliä. Pistetään toi kaiutin tonne vaikka
tohon, toi on hyvä kohta. Ja pistetään se päälle. Oi vitsi, mitä sä tykkäätte, tää on ainakin hienon näköinen kaiutin. Kuuntele, käynnistä päivitys, laita tavaraluettelo, kuuntele retro, aaminen, blue ja hiphoppi. Mennään kuuntele elektronikasta. No niin, mennään kuuntele elektronista musiikkia. Kertokaa kans kommenteissa, että mitkä musiikkilajit on teidän lemppareita. Mulla on aika monta lempparilajia, saatte myös arvailla mitkä on ne. Jos te seuraatte mua aktiivisesti somessa, niin ootte varmaan ehkä kuullutkin muutamia musiikkeja. Mutta top ykkösenä varmaan on, no oikeastaan ei voi oikein sanoa, mä en oo ihan varma aika moni. Mut mikä on teidän? Ei, mikä nyt tapahtuu, mitä tapahtuu? Paha jälkimaku, syynä huonosti tehnyt ruoan syöminen. Vitsi, miksi sä söit niin huonoa ruokaa, hitto. Okei, nyt on tuskavessahätä, käytä. Lopeta työ. Sitten meidän pitää laittaa musiikkia päällä, let's go. No niin. Hyvä musiikki, näin ei vaan tanssii sille. Kuuntele vessahätä. Okei, no niin, mennään nyt sinne vessaan, Okei, se musiikki pitää olla taustalla. Okei, vessa tuli vedettyä, no niin. Hygienia, käydään pestä käden, ota vettä, harjaa hampaat. Mä ennen harjasin joka kerta hampaat, mä en tiedä mikä siinä oli, mutta kumminkin tein sen. Voisit nyt please tehdä niitä töitä? Oikeesti meillä on tosi vähän aikaa tällä hetkellä. Mun pitää nyt loppu koko yön tehdä tää hupi. Ei, älä sano, että hupi on pois. Okei, mun on pakko ottaa toi nyt. Noniin, ehkä hupi nyt alkaa tulee. Okei, mä laitan ton musiikin tohon viereen, koska mä en pysty olemaan ilman musiikkia. Hei, älä tee sitä virheet, mitä mä teen aina. Ei, sun pitää tehdä töitä, salatiedosto. Oh my god, tää on oikeesti ihan samanlainen kuin minä. Massi Makke, mitä sä oikeesti voit olla samanlainen kuin minä? Okei, tee se työ, älä nyt olla, ei toi hupi laskee hirveet vauhtii. Noniin, kuuntele musiikki. Okei, sen on pakko nyt pitää hupi hetkeä tässä näin hetken aikaa. Aina mennä bro, aina mennä chillisti. Vitsi, meidän pitää taas mennä viikonloppuna varmaan ehkä bilettää oikein kuunnella Massi Maken kanssa. Hei, älkää välittäkö, että mulla on tommonen punainen juttu tossa, okei, okay, you know. Äijä jammailee tässä ihan sikakaua. Okei, hei nyt, oh my god, sulla alkaa kohtu, hei nytten työjutut niinku tulee tosi kiireelliseksi. Freelancer salatiedosto. Nyt, nopeesti, tiet sen jutun loppuun. Jos tää nyt mokaantuu tää palkki, niin jumaan kapita mua keletappia, kohta alkaa lättyä lätisee. Massi Make, sun on pakko tehdä se. Oh my god, enää viimeiset sekunnit, mua jännittää. Please, tee se. Make voi nyt heittää viruksia, lisäksi hän voi hakkeroida kuulutusarvoja. Teikö sä sen? Oh my god, mä tajusin just äsken. Et joka kerta kun mä lähden pois tossa, se alkaa alusta. Ei, mä mokasin. Nyt et ala valittaa, sulla on ihan hirveä kiire, että sä oot tekeestä. Okei, nyt jatka duuni, sä mekin sait sen. Toi alhaalla toi palkki, mikä tuossa lukee, se on mekin täynnä, oh my god. Meillä on ihan sikavähän aikaa. Nyt alkaa tulee hupi ongelmia, kaikki muu. Ei. Sä et mennukku. You ain't gonna sleep. No way, no freaking way, you ain't gonna sleep. Massi Makessa nyt joudut, ei joutukset eikä. Miksi mun pitää tehdä se joka kerta alusta? Minkä takia sun pitää tehdä alusta se? Miksi sä oot näin dum? Sä oot melkein tehnyt, sä teet sen, loppuun asti. Sä et luovuta, Massi Make. Sä et damn luovuta. Sä pysyt sinne ihan justiinsa, se on ihan just valmis. Yes. Yes, me tehtiin se. Ei herra jumala. Sulla meni niin kauan tehdä se, mikä sua vaivaa? Mikä vitsi tätä Massi Makea vaivaa? Tää on ihan sekasi tää äijä. Mut hei, me saatiin ainakin tehty tää freelancer-homma, jos sä tykkäsit tästä jaksosta, droppaa like täällä näin, tilaa meikän kanavaa ja laita ilmoituskello päälle, että sä et missä yhtään mitään, että se on se pieni kello sen tilanapin vieressä. Paina sitä, paina kaikki päälle, niin sä et missaa yhtään mitään, edes postauksia, storeja, ei mitään. Joten käy seuraamassa meikää kanssa tuolla Instagramissa, Snapissa ja TikTokissa, löytyy nimellä Scope. Alhaalla löytyy linkitä täällä enää, mutta hei, nähdään seuraavassa Simsin parista. Ja joo, tää on varmaan ehkä ohi siihen mennessä, mutta herra jumala, kun tää piti nyt tulla. Moro! I don't know what you want. Let's have a bit.